Nyt kauheella täpinä. Vittu, no sen Tree of Coinin vuonna ehkä käydä. Joo. Ready. Ottakaas pikku hetki, niin mäkin saan se vaihdettu. Mistäs tuolta? Miksi tää pitää oikeesti nykyään kestää puoli tuntia kaikki dismantlaus? No pakko toi passi oli. Tää helvetti. No ei pystynyt kun piti vessassa ehtiä käydä. No niin mene hus. Siellä heti syyttävä sormi. Ei mitään armoa. Mitä on 11, kun se menee nykyään? Jaa. Vai että sillä lailla? Mä tiedän pitää lähteä johonkin, mutta ai niin siinä on se trialskin lähtee. Jos kerkeää aloittaa peli ennen 11, niin sen saa kyllä pelata loppuun. Sen jälkeen onkin sitten kuseessa. Sehän olisiko 8-0 tilanne voitto, se sitten nakkas pihalle sitä kun trials loppuu. Mua vähän se tässä jännittääkin, että mä veikkaan, että siinä käy niin. Jos me niin taidokkaasti nyt pelaamme. Nyt on periaatteessa niinku kaikki voitettava sitten, että ja aika vauhillakin. Okei, jos niputatte vaan. No eilen me kyllä vejettiin Hepu ja yhden randomin kanssa aivan vitun nopia se Trials. Ja sitten Rekin kanssa heti perään vejettiin aivan helvetin nopia. No ja meillä meni joku tunti siinä. No mutta joo, se kertoo aika hyvin sen ne meikän statsit siinä 3 vikassa pelissä 1 tappo primerilla. Niin. Siinä ei paljon armoa annettu. Joo, me mentiin sille, että meillä ei ollut mitään, me oltiin kaikki veetty ja kaikki flawless, niin me mentiin silleen, että ei niin ollut mitään buuneja eikä mersiä. Häh? Eilen pelasin molemmilla yhden flawlessin Hunterilla ja viimeinen oli Master Race Race Titanilla. Viimeinen kierros. Ja Heppu oli kans Titanilla. Eikä oli Warlock. Eikö niin Asfast oli tuo vitu Warlock siinä tois. Joo, Heppu pelasi Strikerilla. No niin. Se on vittu. Ei se oo kehittänyt vissiin mitään muita subclasseja silleen. Sniperi, haulikko. Bravo team. Sniperi, 2 strikeria. No tämähän on suosittu 6 katsojaa tällä hetkellä. Kyllä nyt on. Nyt olisi vähän niinku pakko alkaa pikkuhiljaa toimii tää peli. Suorituspainet iskee. Jep. Missä ne on? Ylhäällä ei oo ainakaan yläsuoralla ketään. On siellä 1. Mietin missä se on. Siellä on 2. Red. No pyssyä se on sekin. Täällä on. Ne istuu aika syvällä. Joo, ne istuu. Mä tuun sinne Asfastin puolelle kattoo. Vittu! Oho. Varo. Taitaa tulla inee. Mä heitin actionin niitten. Oho. Se on tossa. Sä varmaan näet sen. Katso. Eikö osun? Vihdoin. Kylläpä mä nyt...
All enemies have been eliminated. Pientä hienosäätämistä vielä tuohon aimiin, niin sitten alkaa mennä hyvin. Team is in the lead. Kyllä se on ehdottomasti paras taktiikka tässä on painaa tuo vitun lippu niinku omaa haltuun. Sitten saat niinku vittu koko pelin kuntoon. Niin. Double kill. Ylhäällä. Vas. Tulee vissiin. Oho, se on one shotti. Berto! Enemy team eliminated. Vitsi, kun olisin saanut sen kolmannen vielä. Ois ollut ihan kiva. Mutta ei. Tässä on helvetin aikana. Pakko juosta ineen vaan koko ajan, muuten loppuu kesken. Kattookohan ne nyt täällä. Joo, siellä 2. No niin, nice. Nice. Kato perkele. All enemies have been eliminated. Koittaakohan ne vielä tota samaa taktiikkaa? Mennäänkö tonne ylös? Tulee... Joo. Mä menen sinne. Joo, mä heitän sen granaatin sinne seinään. Ne tulee alas. Joo, ne tulee. Heavy ammo Otetaan. available. Sprinttaa idiootti. Oliks täällä vielä joku? Totta kuoli myöhään. Mä jo ihmettelen, että missä se viimeinen tyyppi on. Enemy team eliminated. Sit vaan superit päälle ja tästä bulletproofi. Nyt on se Steam-rollin aika sitten, ilmeisesti. Onks teillä superit molemmilla? Joo. You've got match No niin, points, kaikki guys. vaan End. päälle tossa samaan aikaan ja menoks paitsi että... En mä voi Asfaltin laittaa ei kannata. tätä. Se on kerralla pelattu se peli, jos mä tämän laitan päälle. Se oli vittu hyvä heppu siinä yhdessä pelissä. Tai kun taas Steam rollattiin. Just niinku heppu siinä yhdessä pelissä. Steam rollattiin vähän yksi porukkaa. Heppuilla on mennyt sinne ihan niin. Mitä? Nonni. Mitä tuo tuossa noniin? Mitä helvettiä? Hävitäänkö me tää? Oi. Se kuoli, se on ihan hillot se titaan. Mitä? Häh? Mitä täällä Siinä tuli jo tapahtuu? se all enemies eliminated. Niin. Tää yksi lagaa niin vitu. Noni ja nyt se löi pitkit vielä meikän niskaan. Ei saakeli. Eliminated. That's a shame. Steamrollit meni nyt siinä vähän niinku. Ei saakeli. Melkein kyllä vannoisin, että se osui se mun Golden Gun taas toinenkin, mutta ei kai se sitten. Se ei lagaa niin vitusti, että ei. Se oli nimittäin toi Titani just, jota mä ammuin siitä mahan läpi, mutta Joo. jääkö ne taas? No kertoohan se nyt vähän kun yhden jätkän tappaa sille, että yksi jää henkiin ja vittu Niin. tulee, että all enemies eliminated. Jep. Täällä on Se on vi... tosa toi titaani. Joo. Se menee nostaan. Nyt. Double down. Self-resurrect. Tuu nappaa meikä. Joo. Help me! Mitä? Kato nyt! Bertto lähti karkuun. Pertola on kyllä... Sillä on tähän sopiva yhteys. Silloin actionit perässä. Luuletko, että ne osuu siihen ees? Vitsi!
Vähän tulee jäljestä, mä nyt tästä self-resurrecti kohdassa. All enemies have been eliminated. Weapons No down, niin, ihan Guardians. chillisti nyt This vaan, fight's että mä over. koitettiin. Jep. Jee. Oskari, rauhoita sun hermot. Älkää tiltatko. Oskarilla on hermot kireällä kyllä nyt. Zen, onks sä Zen? Mr. Zen. Vähän niinku meikä, et itse tyyneys. Just näin. Yhdeksän 2. Ai ai ai. Ai, napsu. No sniperilla ainakin osuu. Ei tarvinnut taaskaan yhtään tappoa tehdä tuolla primerilla. Niin. Siinä meni 10 minuuttia. 10 minuuttia. Ja meidän pitäisi ehtiä vielä... No se... Siinä on laskettu se kun... 6 peliä pitäisi ehtiä vielä. Aha. Jep. Jep. Sitähän tässä on niinku hakenut takkaa jo pitkän aikaa. Mutta eipä me olla sua kuunneltu koko aamuna. Niin. Ilmanko se ollaan tässä tilanteessa. Kenellä täällä oli tällä viikonloppuna niitä flawlesseja juostunut? Ei mulla ainakaan, mun Ei. backseat gaming teille täällä. Sillä minuutin myöhässä tulee se, että oisit tehnyt tuolleen tuossa kohdassa. Hei, ois jätket. Noin. No vittu. Niin, ja siellä on Paoloso, noin jo. PLV Nightstalker Sniper. Nightstalker Sniper. Vielä yksi Nightstalker. Gunslinger haulikko. 2 sniperia ja 1. Red Death löytyy myös. Punainen kuolema. Punainen surma. Punainen surma kuulostaa kyllä vähän kuulua. Tässä on kyllä ihan selvästi toi toinen puoli parempi. Sieltä pääsee niinku sniperilla kattoo ennemmin ja helpompi päästä tuon keskelle. Alpha team. Peruspunki, kaikki mapit on. Ei Eliminate niinkään your balanssissa. opponents and claim victory. Mm. Sekin ratkaisi semmosella simppelillä ongelmalla, että siirtäis tuota spawnia niinku ihan pikkasen eteenpäin. Siellä on 1. Kaikki tasapuolisesti. Guardian down. Aha. Kattoo. Haulitko meikä? Ei saakeli, kun mä en ollutkaan sen kiven takana. Joo! Noniin. Ei näin. Vittu, heti meidät aivan Your pystyyn. team was eliminated. Better luck next time, Guardian. Okay. Get your shit together. Your team is behind. Jep, mä menen nyt tonne toiselle. Joo, just Niin, sinne. ja sitä asut just siellä. Kyllä tohon, joo, niin tohon noin. Onko siellä? Mä kyllä menen tästä, mutta toinen. Se 1 on ihan low. Joku on myös minun selässäni. Joo, se on hyvä. Mitä? Vastatua. Tuolla on sniperi tuolla päässä. Osuin, mutta ei uponnut. Kuoli. Hyvä. Joo. Fuck you, man. Mitä tässä tapahtuu? Et sä mene nostaa sitä, saatana. All enemies have been eliminated. Hei, mihin ne spesiaalit? No niin, en mä saanut niitä, vittu, ne just katosi tosta. Fuck you. The match is tied. Höh, se eka oli just näköjään. Guardian down.
Mun perässä tulee. Guardian down. Vähän vaikea tulla. Ei pysty. It's up to you. Enkö mä osun? Ei mulla vissiin ampunut tuo haulikko sitten. No voi vittu. Voi. Mitähän mä nyt tekisin? Tulee vastaan. Run, Forest. Älä my nyt. god. No niin, ja jäit juu. Vitsi kun se juosi just päin. Eliminate. That's a shame. Lindedi alkoi lag switchaa. Punainen. Jesus. Mulla on vihreä kaikki. Eikö nyt tuli? Ihan punainen. Se on niin pitkä matka tuolta Oulusta tänne, että mulla näkee vasta pari sekuntia myöhemmin. No niin. Ajetaan vaan sinne keskelle nyt. Juostaan. Mä oon aina ajanut tämän tänne. Tällään kun ajaa, että se sniper ei pysty katsomaan, niin ei se silloin pystys ampumaan. Hyvä. Täältä tulee. Mitä vittua, Pyro? Painu sinäkin vitun pelle helvettiin. Mitä eks? Kuolin vielä johonkin vitun ripuliin, saatana. Enemy team eliminated. En muka saanut siitä tappaa. Paniikki paskat töräytti tuolle ja se oli silleen. Tolla tavalla. It's time. Mennään keskelle. Mulla on ihan just. Hei, miksi mä häviän aina noita pelut? Se kattoo mua. No niin. Pituussa. Yritän nostaa mut. Nyt. Ei, vitun! Half guard. Vitun! Mä olin just nakkaamassa Nova-pommin tohon vitun nurkalle. Ei vittu, nää on oikeesti ihan paskoja. Nyt ei vaan vittu. Your team was eliminated. Heavy ammo inbound. Mä koitan tää sisusta. Heavy ammo available. Tuossa viimeisimmässä Tänne meni päässä ne on kaksi. lyönyt. Katoppa Rekki nyt mun striimiä. All enemies Oho. have been eliminated. Missä kohdalla menee Rekki? Tässä oot nyt tulossa heavy ammalle. Joo, Siinä on. asia kunnossa. Meikät painetaan. Varo, munkka. Hyvä, Mä saan tosta yhden. Loistavaa. Se on tuolla sniperin kanssa. Mä katon täältä, että se ei tuu tätä. Joo, mä tuun tänne toiselle puolelle. Guardian down. Pysy sä hunkka siellä. Joo. Tuolta se kurkkas osui, mutta ei opa. Joo, se pääsi tänne. Vitusti jäles. Tuu Asvas tänne, se on täällä keskellä. Joo. 7 katsojaa humma. Eläkä sillä TLVllä, me vittu survon perseeseen se vittu. Ne käy hakee ammuksia sillä aikaa. Nonni.
Missä se on? Mä tuun nostaa sitä. Just 10 seconds to go. Nyt mennään alueelle. Sain. Hyvä. Enemy team eliminated. Miinuksella vieläkin. Nyt kun refreshasin tän Unkan streamin, niin 2 katsojaa hävisi johonkin. No! Katosi vaan niinku... Ne tuli samaan johtopäätökseen, että ei tätä kannata katsoa. Ei, se ei muuten... Ne on kaikki tuolla. Siellä on jo keskellä suoralla. Ainakin äsken oli, mutta voi voinut lähteä jo kierrättää. Mä otan tästä Jo ei näy yhtään tuolla päädyssä, on siellä yksi. Toi oli aika hieno hyppy. Se on one-shotti. Last Guardian standing. Vittuun trip mine! No. Sä voit yrittää meikät. Tai minä aivan sama. Juokse. Nice. Karkkuun tulee. Ei. Pakitti. Hyvä. Double kill. Nice. Meikät voi ottaa. Mitä? Niitä on 2 enemies puolta. Ai niiltä lähti joku. Weapons down, Guardians. Melkein silti voitte ton roundi. Joku tippahti. Pääsinpähän plussalle. Sekin on aika saavutus näköjään tänään. Jee! Aha. Pitääkö meidän säästää aikaa näin? Joo. Säästetään nyt ainakin 10 sekuntia. No ei välttämättä. No ei säästetä sitäkään. Laittaa se peliin hakuun. Siinähän tyyli, jos lähtee heti siinä kun matsi loppuu, niin siinä säästää melkein 30 sekuntia. Niin joo, pitää alkaa tekemään silleen. Sitten kaikki kattoo rakeet. Ei vittu reiskuittis, ne voitti ja reiskuittasi. Jep. Tää nyt mun aamusali jäi kyllä haaveeksi, että tää vähän venähti, mutta ei se mitään. No kun tuolla koulun salilla kun mä käyn, niin siellä on ihan hitosti porukkaa sitten myöhemmin, niin siellä oikeesti niinku porukka istuu penkeissä ja muuta, niin kiva siinä sitten kun yrittää itse vähän niinku aktiivisesti treenata. Heinolassa on hyvä sali. Sunsinger haulikko. Strikeri haulikko. Ja Voidwalker sniperi. Kaikilla on Doctrine of Passing. Voi estää tätä kivaan määrää. Ei. Ja ne on myös japanilaisia. No niin kuin Heppu sanoi, niin japanilaiset ihan paskoja jos Tuo Hepun mielestä kaikki on vaan ihan vitun paskoja. Se on kyllä hyvät mielipiteet muista ihmisistä, joita se ei tunne niin hyvin. No ihan pasko. Sitten se on se, kun sanoo niin vakuuttavasti aina sen, mistä niin itsekin uskoo. Silleen tulee semmonen tsemppi, että nämä on paskoja. Niin, nämä on ihan paskoja. Joten herätin varmaan Matthewsin taas uudestaan. Sorry bro. Sori toisen kerran. Eliminate all enemy targets. Minnes mennään? Painavat keskustaan, mutta painetaan mekin tosta silleen Joo. aluksi vähän varovaisen. Mä yritän kattoo sniperilla. Joo, sieltähän ne tulee. Lightningit tuli tohon. Joo. Nyt pitää hiippailla sitä ohi. Nice. Siinä on one-shotti siellä keskellä. Joo, sain se. Tuu katto tuon, voi tulla katsomaan tuo missä se on? Tästä, mä en pysty. Tuolla reunalla. Mitä? Lightningi. Joo, se on siinä keskellä. Hyvä. Hyvä.
Vitsi mä en osunut siihen. Taas on vähän hieno säätöä vaille toi. Down. I'm Japanese, ID. Your team is in the lead. Miksi se Destinissä ei oo mennä kauneusleikkaan? Tän hahmo ihan sammakoinen. Loppu isommekon näköinen. Enemmänkin. Ylös. Suoralla ei näy. Mikä se hahmo silleen kun ei tajunnut mistään mitään. Yhtä osu Action Boltti teki jopa 22 lämää. Onko se siellä Plus se kiven takana? maginen kakkonen. Toi mun granaatti jäi. Joo, titaanit on taas Nyt on kyllä joku tuolla vähän niinku Ineessä. Mä pystyn kattoos. Aika. Ii vitsi, mä oon ihan vansotti. Ei vitsi, mihin mä ammun? Hei! Miten tuo mun lyöntikin meni hutiin? Voi juman kautta, toinen slaida. Se on ihan vansotti. Ei, mikä tuo granaatti oli? No, oli se näköjään hyvä granaatti sitten. Jaa, no mä laitan sen sitten. Eiku vittu. Miten tuo lyönti meni ohi? Niin. Your team is in the lead. Mä menen nyt tuolta Sitä toiselta minäkin reunalta. ihmettelin. Joo. Ne on aina tullut täältä. Joo, no mä tosin vaan yksi. Saan yhden tänne. Nice. Trials asiantuntija. Sain toisenkin. Että kannattaa olla se nopea nosto. All enemies have been eliminated. En tiedä, mutta joku sanoi joskus sillä, että kannattaa olla nopea nosto. Se on niin siis. Heavy ammo on the way. Sitten kun sitä tarvii, niin sitä oikeesti tarvii. Niin. Se jotkut tilanteet kääntää niinku aivan täysin päälailleen. Tänne tulee. Ei vitsi kun meni seinille. Ja ei mukaan osu. Ne saa täältä kyllä nyt. Mun on pakko ottaa back. Mun on otettava. Joo, ota. Noniin, mä kuolin. Ei vitsi se ampuu ittiä singolla toi äijä. Ja uudestaan. Oh nice! Nyt sä eit mut nostaa. Se yksi on täällä. Ouch! Se meni sinne niitten spawniin. Mut voi nostaa se. Mä tuun nostaa sut. Joo, tuu sä. Going down. Your all Istä! remains. Tappo itse. Enemy team eliminated. Jumalauta. Tappo melkein. Aivan. Match point. Claim victory. Joo, mulla on tossa superi. Heti kun sais yhden alas, niin... Mullakin on ihan... Onnistuu. Kun viimeksi meni niin hyvin. Niin meni. Ja joku on tossa vesiputouksella. Mistä vitusta te tuutte, saatana? No. Sinne meni saatana. All enemies have been näköjään. eliminated. Oho, Lähetä. En mä kerkiä. No, hei, vähän paremmat refleksit nytten, niin päästään joskus pois. Ei saatana! Voi vittu! Ei jumalauta! Noniin, hop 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 hop.
305 viitta. Ihan jees. Riittävän. Ja katsotaanko mitä paketeista tulee. 4 voittoa. Ai vitsi, että menee tiukalles. Jep. Uskette vaan niin vituja. Tavaraa tulle. Mikäs sieltä tuli aseeksi? Reflection. Some. Come on, ala nyt peli, vittu, mitä sä sinä leijailet, saatana? Turhan päiten pyörit siinä. Sunsingeri haulikko. Sunsingeri sniperi. Sunsingeri sniperi. Just. Nää on näitä pelejä. Kaikilla varmaan doktriini. Toi on niinku, siis onko kaikilla vielä Viking funeraalit ja kaikki tämmöset? On varmaan. Mä kerkeän yhden katsomaan, siis ehkä 2. Mä katon alimma. Joo, on. Mä katsoin alimma. Aha. Joo, on silläkin. Trial of Osiris. Kyllä, Bravo kaikilla on. team. Kaikki samannäköisiäkin Niin, vielä. kaikki on samannäköisiä. Eliminate your opponent Niin mitä and eilen? claim victory. Mä menen oikeelle. Eilen otettiin tyylikkäästi turpaan tuommoiselta yhdeltä partylta, kellä oli... Kaikki oli sansingereitä. En tiedä kuinka se sattui. Se on, jos sulla on se Fireboltti Viking Funeral, niin se on Sain yhden tänne. Se on niin vittu sit ammut kerran niinku ihan millä tahansa ja sitten meet sen Nice. saatana Fireboltin kanssa sinne. Eikö ehdi tulla spesiaalit? Ei. Ei Kun tätä se vauhtia niin ehitään. Joo, nyt painetaan uudestaan sisään. Your team is in the lead. Vitsi kun ois vielä Titanin, niin pääsis aivan vitulluja eteenpäin. Ja sitten vois Soulet sarkaa sen mihin vastaan tuli. Täällä on 2. Ine tulee. Yksi tulee päällekin. Hyvä. Nyt äkkiä tosta noin ammukset. Enemies have been Yes. Double kill. Kyllä ne aika nopeasti tulee vaan tonne ylös. Your team Mä is in veikkaan, the että ne lead. nyt yrittää tosta keskeltä. Kaikki. Tai ainakin 2. Tää on vaan veikkaus. Katsotaan kuinka on. Ei, kyllä tänne tulee ihan varmasti joku. 2. No. Jaa, ainakin vaihtos nainen. 3. Kaikki 3 on täällä varmaan. Joo, ne painaa sun. Tervetuloa perseeseen. Miksi sä lähit pois? Sieltä tulee... Sanotaanko näin, että... Yritä juosta tänne päätyy vaan. En saa. Ai, siinä oli joku keskelläkin. Nyt mä en mene kyllä tonne ylös, ne tulee taas kaikki sinne. Vaikea tähätä, kun siellä on sniperit. Mä en vaan ymmärrä, miten ne on aina, ihan kumpi puoli tahansa, niin mä oon aina myöhemmin tuolla. Team is in the lead. Kai niillä on joku sprintit ja muut. Mä katson mitään reittiä. Ei se... No täältä puolella kun spawnaa, niin se ihan oikeeta laita kun hinkkaa, niin se on nopea reitti sinne. Ai joo. Ja sitten ne on varlokkeja tai titaneja, No, niin ne sitten tuolla. pystyy glidaamaan ja skeittaamaan ja Yksi paino meidän spawniin. hyppimään No. sinne. Joo. No miten niin ei mukaan osunut? Täällä on keskellä yksi. Kuoli. Vittu. Se on mun perässä. Joo.
Nätti. Katsotaan, ne varmaan kohta pystyy alkaa jo käyttämään tota. Jep. No nyt niitä ei välttämättä kannata, kun tulee heavit, mutta katsotaan nyt kuinka käy se. Eihän näistä koskaan tiedä. Mennäänkö ylös? Ei mennä. Mulla ei oo granaattia. Mäkin tuu ulos. Haulikkoiden kanssa sinne painelee. Niin. Heavy ammo available. No, ota. Taas mä unohdin vaihtaa ton Mäsiinkanin pois. Oho. Ne on ainakin 3 ampunut jo pois, mutta... Hyvä. Siinä on joku äijä, mutta otetaan silti. Hyvä. Joo. Nice, hyvä. An enemy target Self resurrect. Vittu! Perkele! Vittu, oli kyllä hyvä. All enemies have been eliminated. 4 Mulla kertaa superi. mä ainakin losautin. Eikö mä taaskas saanut ketään mukaan? Siis mä oon kyllä huono. Match point. Nyt mä menen tonne ylös ja käytän saman tien Golden Gunin. hengissä tosta vittu. No en minä tiedä. Niin, se ei kerinnyt mua. Eikö se melettänyt sinne, mutta siinä vissi ollut Enkö mukaan osunut? overridea ladattu. Niin se voi olla, että sillä ei ole. Mistä se sinä tuli? Täällä on vika. Nice. Resurrect. Hyvä. Tulee. On toinenkin resurrecti. Guardian down. Joo! You're the last gun in the fight. Joo. Ei! No jos mä olisin juossut tohon, niin niitä olisi ollut vähintään 2, näin mä ois pystynyt mitään tehdä. That's a shame. No. Se olisi saanut meikä, että mä olisin voinut vaikka napata sitten blindi sitten ja sitten se olisi ollut nyrkkijuvulaat. You got match points, Guardians. End. Jälkiviisusta best. Se on. Taas ne tulee sieltä ylhäältä. Joo. Varo, et nyt jää mottiin sinne. Mä tunnostan. Mä katon tota yhtä. Älä. Nice. Ei. Enemy team Noniin. eliminated. Another battle won. Äkkiä. To the next fight. Go. Ei. Tuleeko se, hei tuliko se timeri nyt? Tuliko se? Tule. Noniin. No kun toinen sanoo ei. Noniin. Toivottavasti Destiny on vähän jäljessä. Niin. Tai jos vaikka menis silleen, että viimeinen keritään just aloittaa ennen kuin se Jep. Jos me yksikin hävitään, niin sitten se on niinku vähän niinku Niinpä. Kolme peliä. Vittu ton tiukka. Meidän pitäisi ehtiä 2 niinku tosi nopeasti vetää, että me ehditään just aloittaa se 3. Et 5-0 vaan nyt tähän paikkaan.
Mitä siellä on? Joo, katsotaan. Kanslingeri. Bad Juju haulikko. Kanslinger. Onko nää kaikki kanslinger? Ei kun Blade. Koska ne... Haulikko 2 sniperia. 2 kapselineria. 1 Blade. Kusikin tulee housuun, mutta nyt ei valitettavasti ehdissä. Se on lorautettava sitten tähän. Ottaa sun kahvikuppi tossa vieressä. Sitten voi uudelleen käyttää sen. Wipe out the enemy team. Mihin mennään? Keskelle. Laitetaan keskelle. Tämähän se on se meidän. Ei oo täällä ketään. Vaan suurilla. Vesiputouksessa on yksi. No niin, sitten oli toi granaatti, mä kuolin tänne. Juokse se nostaa, se blinkkaa. Sain. Vittu kun ei mukaan osunut toi haulikko ja siinä tuli toinenkin näkö. Ja oliko se näkymätön kun mä en nähnyt tota? Ei. Team was eliminated. Ei niin. Ei pysytty keskellä. Jep. Joo, ei tonne yläsuoralle ei kyllä uskalla mennä kattoo. Siellä on taas varmaan 2 sniperia istumassa, niin sieltä saa niin pataa. Se oli kyllä aika hyvä plääni, kun se yksi käytti sitä shieldia ja juos sillä vaan tosta tonne keskelle, niin ne ei uskaltanut tulla. Sain. 2 on siellä. Vaikas. Silloin actionit perässä, niin se on ihan... Noniin. Hyvä. Tule. No. Ei! So close. The match is tied. Huomenta Kikkelson. Huomenta. Good morning. Siellä on hehtinen meininki. Täällä on. Aikaa vastaan. Wow, montako tripmineja siihen tuli? Miten se ei kuollu? Missä ne on? Aikaa vastaan miten kaikkeen vastaajien lisäksi. Miten mä osuin? Se oli. Your team was eliminated. Mä en kyllä, tai jos se oli vittu puolillaan ja mä ammuin sitä. Ja sitten se tappoi vaan niinku meikät kertallaan. Täysistä helvetistä. Se pääsis ehkä vähän lähemmäs, mutta tässä on se. Your team is behind. Vitsi kun me yritetään tällaista liian nopeata taktiikkaa, ei hit saada ammuksia milloinkaan. Joku tulee vasemmalta. Joo, ne on tuolla. Sitten tuu rauhoittaa se meitä. Oi saatana, sillä osuu. Nyt tulee joku. Se juoksee taakse. Ei älä jää jummiin. Mun perässä. Ei se tullut. Ei mukaan kuollut tähän action. Come on, meillä ei oo aikaa tähän. Osu yhteen. Täällä ylhäällä on 1. Täällä ylhäällä on 2. Älä kuole, tuu pois.
Mihin toi osuu saata? Ne on kaikki nyt siinä. Osui, mutta ei uponnut. Sain yhden tänne. Hyvä. Ne seuraa kentän päästä päähän. Joo. Siinä on sniperi tossa nurkalla. Mä jää haulikon kanssa oottaan tähän, jos ne tulee. Ei ne tulee vasuurilta, ne tulee hunkalta. Joo. Se on heltit low. Golden Gun. Golden Gun! Se on ihan vansotti. Toinen täällä. Ei! Golden Gun sekin. No voi munalauta! Ei perse! Hyvä. Ei! The last gun in the fight. Joo. Meikät voi nostaa, meikät voi nostaa. Just voitettiin. Voitettiin, koska olin lähempänä tuota aluetta. Huhhuh. Jos se olisi vaikka hypännyt tohon vitun zoneen päälle ja se olisi sitten loppunut se aika, niin ne olisi voittanut. The match is tied. Ei oo muuten mulla ei oo ikinä ennen käynyt tuota, että loppuu tolleen pelukkaita. Nee. Mulla on ja aiheuttanut vähän noitumista välillä. Tuolla ylhäällä on vesiputouksessa ainakin yksi. Oho. Arcblade. Tulee selkä. Sain sen. Hyvä. Anna mulle kortit. Ei, mistä sä tulit? Huhhuh. Miten toi yksi lensi mun päälle niin koko minion? Meidän pitää niinku pikkuhiljaa voittaa tää. Tässä on mennyt liikaa aikaa jo. Ei vittu! Mä löin jonkun Thunderlordin vahingossa kätteen. Nyt on pakko mennä sillä mitä on. Yksi tulee kattoo. Heavy ammo available. Ota. Sain mä niin. Hyvä. Kaikki meni ihan vituiksi. Taas aika hyvin osu kyllä sniperilla tossa juoksusta. Se olisi muuten vienyt meidän hevit. No onneksi ei vittu tarvinnut käyttää tuota Thunderlordia. Ei oo edes kehitetty eikä mitään. You've got match point, Guardians. End this. Laittikin varmaan putosi jonnekin miinuksen, paitsi jos oli 30. Ai niin, mulla on sitä superia. Seiskassa kävi tuo laitteessa. Actionit on perään. Otti osumaan mun granaatista. Hyvä, se vika on täällä keskemmällä. Okei. Hyvä. Nice. Sit valmiina poistumaan. All enemies have been Poistu. 2. Ei vittu, ei tiennyt vieläkään. Ei. Nyt. Tuliko se nyt? Tulee. Tuliko se nyt? Ei. Ei muista. Ei kun päästiin. Päästiin. Ei se tuossa vaiheessa enää pysähdy. Ai. No niin, vauhtia. Meillä on 12 minuuttia aikaa. Me ei tarvis kuin yksi voittaa, niin me kerittais aloittaa se Jep. viimeinen justiinsa. Ei saakeli. Nyt mä käyn siellä kusella. Paljon mulla on katsoja rekki. Mäkin käyn kusella. Meikäläinen. Mä refreshan taas tämän. Viimeis kun mä refreshan tähän Hunkan striimin, niin sitä hävisi 2 katsojaa. Ihan hyvin tähän aikaan aamusta. Päivästä. Yhdessä olisi silloin 7. Sitten se meni sen itse, kun sen striimin nimi oli Flawless Trials.
tai jotain tämmöstä, ja sitten feilas sen, niin sitten hävisi jotain katsojia. Tiedättekö mitä? Sori, Me ei mitä? Lighthouseen. Niin se lähtee vittuun kun me pääsemme. Mitähän se jos me menen istumaan Lighthouseen? Meppä istumaan sinne. Mä testaan mitä tapahtuu. Ei, ette voi. Vuorotellen. Joinamaan. Ei siinä pysty joinaan, vaikka sulla olisi se Lighthouse avattuna. Mitä näillä oli? Voidwalkeri ja sniperi. Haulikko, partycrasheri, strikeri. Lighthouse 2 sniperia ja Joo, stormcalleri on yhdellä. Them out. Tuo Titani on ainakin jo ihan valmiiksi homo. Kyllä. Sillä on haulikko, partycrasheri ja aika hyvän näköivin. Sain yhden päätyy. Hyvä. Noin. Hyvä. Äkkiä ne ammukset vielä. Ei, Ei ehitä. Kerti. Ehti. Nyt hirvellä saatana jytinällä päälle. Minuutin randeja kun menis niin. 2 peliä putkeen. Ja jos haluatte Lighthouse ehtiä, niin pitää steamrollata 2 peliä putkeen. Jep. Mehän steamrollataan. Hyvä. 1. Ota. En mä pysty vielä. Tulee. Mä nostan. Miten sä et kuollu? Mihin toi mun saatana haulikon kuti meni? Mitä vitun vittua? Ei se kuollu. Ihan oikein. Pitäis käyttää sitä Blade Danceria, että se backstabi joskus pelastais. Okei, mä ammun täältä päästä vaan jonkun ja sitten joksitte haulikoitten kaa ja murhaatte ne. Niillä on se strikeri ainoa haulikko, muistatte sen vaan. Ja yhdellä on toi TLV. Eiku, mikä se oli? Se pistooli kuitenkin. Actioni osuu johonkin. Yksi on ihan hillotsi. Hyvä. Nice, Hyvä. nice. All enemies Heavy. Sitten vauhilavaa taas vaihteeksi. Nyt mennään. Tattärää. Vieläkö ne sieltä tulee yhtä innokkaasti? Ei tuu. Suurilla. Voit olla vesi. Siellä on ihan low toi titaani. Ai vitsi, se pääsi karkuun. En kerinyt. Joo, varovasti kuitenkin. Tää ihan innoissa. Se on ihan hillot se äijä. Hyvä. Joo, Se on one-shotti. Joo, se kuoli. Yes. Hyvä kun sä hyppäsit siihen eteen aspasti 2 kertaa. Mä olisin saanut 2 headshottia, mutta... No ei se toinen tainnut olla. Toinen meni, mutta toisen mä taisin puuhuttiin vaan. I'm very sorry. heavy ammo on the way. Mä iskeydyn tonne ylös. Pitäisikö käyttää superi? Niin Hunkkasella on tosiaan 1 katsoja. Oh. Heavy Ei ammo näy ketään. available. Äkkiä. Täällä on enää 1. Sekin on ihan one-shotti. Ja ne meni mun granaattiin. Wow. All enemies have been eliminated. Mun jotakin
Piti lihavaa titania perseillessä. Vähän oli pulskista. Match point. Finish them off. Niin mulla on superi niinku ihan 2 sekunnin päästä. Mä menen nyt tänne Vasurille tähtää. Tulisko? No huomenta uudestaan. Täällä ei oo ketään. Herätinkö mä sut toista kertaa? Mennään vaan. Nää. Noin! Enemy team eliminated. Weapons down, Guardians. This fight's over. Jep. Nice. Ne kattoo vaan meidän kuitat. Meillä on 6 minuuttia aikaa. Ei se. Go, go, go. Tää on kyllä ihan tyhmä, että tää pleikalla näyttää vaan sen mikä on sun huippu, eikä kuinka paljon sulla oikeesti on katsojia. No nyt sulla on 2 katsojaa. Wow. Sinuita varmaan vituutti, kuinka pelattiin niin vitun mulkusti saatu. Painettiin vaan ihan täysiä päälle. 5 minuuttia. Black D92. No niin, minuutin roundeja vaan. Ai mitä? Sunbreakeri, Strikeri, haulikko. No, Night Stalkeri, Sniperi. pitää ehtikö tässä on tää yksi pelimode, joka lähtee pois kello 11 aikaa. Ja nyt näyttää pitäis voittaa vielä 1 peli. Ei me tätä keritä voittaa. Meillä on 4 minuuttia enää. Ei, niin saa olla aika ässiä kyllä muuten, joo. että... Pelataan nyt ihan chillisti mieluummin. Jep. Mä veikkaan, et sinne jos sulla... Saa nähdä mitenkään. On kyllä aika kusista, jos saa tässä voiton, mutta... Jep. Säästäis niin viikolla sillä. Nee, pääsee viikossa viikkoon. Joo. Noniin. Niin. Mä muistan ensi kerran. Heti kun mä aloin pelata vähän paremmin, niin kaikki katsojat hävis. No oli kyllä tää too mainstream. Jep. Minä haluan katsoa paskoja pelaajia. Onnes mulla et tommosen tohon kilometrin paksuna? Missä? Mitä ehtikö ne? No se joo, se snipaa. Mä nostan sen. Mä jään nostaa. Hyvä. Hyvä. All enemies. Space. Mä en tää nakkaakin meidät pihalle tästä pelistä ennen kuin tää trials. Se olisikin siistiä. Your team is in the lead. No, ei se haittaa. Ei se haittaa. Mä oot se sanaa enkä tein. Joo. Mä se vähän arvelinkin. Guardian down. Jaahas. Joo niin joo. Hyvä hunkka. Mä painan. En painakaan. Chill. Mä tuun perään. Mä kuolen purniin. Joo. Ei tullu. Nice. Nyt ammuksi äkki. Thank you. Enemy team eliminated. Mä oon aivan vitu yllättynyt kuinka hyvin tämä toimii tämä taktiikka ihan oikeesti.
Mä oon aina ajatellut, että nämä haulikkaruussijat, niin ei ne ottaa aina turpaa 100 0. Tässä käykin nyt näin. Sen kun sieltä saa 1 tai 2, niin sitten niin, se on heti menee, vaan istuu sinne viereen, niin sniperin kanssa et voi tehdä mitään, kun ei oo enää jotain niin, tornia. Just tuo, että uskaltaa painaa päälle, kun Jep. joku kuolee. Sitä ei moni oleta sille, että ne tulee sieltä kaikilla voimalla. Mä en tiedä miten mä otin. Missä ne on? Joo. Joo. Toi... Joo, se älä tuu, siinä on kaksi. Jos kerrot sieltä sivulta. Siinä on yksi titaani mun päällä, Se ei hoksaa sua. Oi. Nostavaa! Ei! Joo. Your team was eliminated. Se just syöksy tonne niinku tonne ulos, niin sä et osunut sillä roller. No eikö se T-Rex-käsi ollut niinku muutenkin aika varma huti, että... Niin. Joo, otetaan nyt silleen, ei turhaa riehuta. Tässä meillä meni jo tuo aika lailla umpeen. Minuutti. Kiveiksi. Joko se banneri lähti? Joo, kai se lähti. Älä. Joo, mä tuun. Ei vitsi, kuin vähän sille jäi helttiä! Mä ootin, että se ois kuollut siihen. No, nosta. Hammeri! Lennittikö se rotko? Ei vittu! Kato parekki. All enemies have been eliminated. Tuo oli kyllä hyvä. Mä just kerkesin nähdä omasta kovasta, kun se niinku liuku yli sitten reunalta. Ammo on the way. Mä menen ylös. Joo. Yrittäkää olla nopeet, mä vaan yritän pidätellä niitä. Joo. Täällä on joku Ammo available. Ineksessä. Oh! Ei Joo. vitsi, meni hutiin mukaan. Saatana just heilautti, niin se meni sitten alle. Hyvä, meikä on. Sinko mulla Free. perässä? Mä oon free, mä oon ihan free. Nyt tulee! Apua! Joo. Missä se vika on? Täällä yllällä. Nice. Se tappoi itsensä. Huhhuh. Enemy team eliminated. Kauhea hätää jostain syystä. Niin vaikka aika meni jo 3 minuuttia sitten umpeen, mutta... Meikä edelleen tällä Lighthouse. Äijä. Mä oon lentänyt tätä Mutta ei se mitään, tää on ollut kyllä aika niinku Moro. speedruni. Joo, Tää on viikko. aika hyvä. Aika villisti lähit kyllä. Guardian down. Mulla on laitet meissä. Itse kun mä en osunut, mulla oli latinkin menossa. Niin... Mä vähän ootin, että sä olisit ampunut sitä, mutta ei sitten. Joo, ei pystynyt. Ärkkele kun ei kerkeä karkuun tuota vitun doktrinea! Vittu! Mä melkein... Hidastu kuvaa aivan täysin kun se alkoi ampumaan, että et vittu lähde mihinkään saada. Pitää varmaan se itselleenkin hankkia. Joo, ei nyt ehkä ihan noin You've got match points, villi Guardian. tarvis sinne kolmen jätkän keskelle. Mä tiedän, että sä oot hyvä haulikoimaan, mutta herra jumala sentään. No oothan sä nyt, kun sä alusta asti oot niinku silloin, heti kun sä aloitit, niin sä olit semmonen haulikko. Herra haulikko ihan ite. Nostakaa mut. Joo, mä tuun nostaa. Siellä se herra haulikko taas menee. Ei helvetti, miksi sä oot taas siellä? Oho!
Miksi? Miksi sä teit noin? Ei vittu. Joo. Nyt vittu. Joo. Nyt saatana, sulla on kielto mennä tuonne vitu oranssille alueelle, mikä tuolla on. Varsinkin me jos siellä on hävitään 3 tää. äijää hengissä. Siikusen. This is match Oi point. helvetti. Noniin, nyt vähän. Autistinen lapsi saat. Ei vittu, sillä on yksi äijä hillonen, mun on pakko saada se. Sitten tulee kotiin. Siellä on sniperi päädys. Takaisin juoksivat. Guardian down. Mitä? No, nyt pidetään tää äijä. Mä katon tämän täällä. Se on täällä se äijä. Here we go again. Se lähti karko. Menee tonne päätyy. Mä katon täältä. Guardian down. Vitsi kun mä en saa kiinni sitä. No hyvä. Kyllä. Huhhuh. All enemies have been Lähetään. eliminated. Targets En mä kerkis. eliminated. Mitä? Congratulations, Guardians. Sun ultimate victory meni. Kai sulla oli puuni. Mercury awaits. No, Ei se oo tuolla. eikö? Ei se oo. Ei saakele. On tää kusetusta. Mercury awaits tuli ja sitten meitä ei päästetä Mercuryin. Jos teitä jo, ette, kokeilkaa Joona meikäläisen. Member of your Member. fire team doesn't. Okei, mä liivaan Joo, fire. munkin pätkä lähti vittuun. Meitä kusetettiin. Tää on kyllä nyt aika. I'm quite salty. Joo, ei päästä. Voi vitsi. Morjesta. Moro. Moro. Ei saakeli.